Morjesta täältä metsän siimeksestä hyttyspaljouden keskeltä. Elikäs olisi taas aiheena tämä termoselli. Elikkä tässä on tämä mun kunnon vanha, tämä oikein vanha termoselli. Onko tämä se ykkösmalli tai se vanhin malli, niin tämä on toiminut ihan hyvin nyt tässä muutaman vuoden. On tämän aika monta vuotta mä ollut käytössä, mutta nyt tämän kanssa on niin kuin alkanut tulla kaiken näköistä ongelmaa, että ei tähän pysyä päällä ja sun muuta. Eli mä meinasin ostaa tästä vaan se uusimman mallin, mutta mä löysinkin vielä paremman ratkaisun. Eli tämmösen. Eli tää on Thermacell Backpacker nimellä. Tätä ei Suomesta saanut, mutta mä tilasin tää ulkomailta. Ja tämä on kyllä niin kuin aivan älyttömän hyvä. Ei ainuttakaan ongelmaa ollut ja kaasu ei muuten lopu kesken ihan heti ja eikä sammu eikä mitään. Mutta joo, mä tästä nyt vähän kerron enemmän. Tein oikein tämmösen esittelypöydän ihan vaan teitä varten. Elikkä tässä tosiaan on tämä uusi Thermacell. Tää oli niinku Backpacker tän nimi. Tämmönen laitos ja se laittaa ihan tämmöiseen normaaliin kaasupatruunaan, missä on kierreventtiili. Ei ole niinku tämän ihmeellisempi homma. Sitten vaan tuosta kaasu päälle ja tosta syötä. Tosi niinku helppokäyttöinen, jos näin nyt voi sanoa. Ja mikä parasta, tää kaasusäiliö kestää. Katsotaanpas täältä näin. Tämä on siis 450 grammaa. Tämä kestää 360 tuntia. Mä tilasin tää Italiasta, niin sen takia tää ei oo englanninkielinen tämä paketti, mutta no kyllä tästä nyt kumminkin sen verran ymmärtää, että tai no ainakin minä näin italoharrastajana, niin kuin joku voi ehkä päätellä, että tästä tosiaan korisarjaa teen tuo rallikorisarjaa tai viimeistelen maalausta varten. Niin tosiaan mä ainakin itse näistä ymmärrän jonkun verran. Elikkä tämä kestää käytännössä koko kesä. Te ei tarvitse niin kuin tätä enää sitten vaihtaa, kun kerran laittaa. Että ei kyllä tätä kovin helposti 360 tuntia tuu käytettyä niin kuin kesässä. Tuli tämmönen mukava säilytyspuussukkakin tossa. Vähän. Tätä tuskin tulee ikinä käytettyä, mutta kumminkin. Mutta joo, elikkä tämän kanssa me päästiin eroon tästä ongelmasta. Elikkä, no tämähän on siis modattu, elikkä mä saan itse tän täytettyä. Mulla on täällä. Mistä mä löydän? Ei oo tuo, vaan tuolla. Tässä on tämmönen modattu. Tommonen kärki tähän. Elikkä tää on tämmönen ihan perus, mutta tästä on vähän päätä vaan katkaistu tai niin kuin lyhennetty. Ja tällä saa täytettyä nuo patruunat ihan niin kuin täyteen. Mutta vähän voi joutua pumppaamaan, että ei se kerralla mene täyteen, mutta ei se haittaa, että sen kumminkin saa. Mutta tämä, jos mietitään, että tämä kestäisi vaikka 8 tuntia, niin tämän saa vaihtaa niin kuin kerran päivässä tai 2 päivän välein aina. Eli jos tälle ei ole sitä täyttömodausta tehty, eli täällä on tämän tavallaan pääventtiili, alla täällä oli toinen venttiili vielä, mikä esti tämän täytö, mutta se ottaa vaan pois, niin nämä saa täytettyä sitä itse. Puhelin ylikuumeni. No,
Eka kerta tänä kesänä on 30 lämmintä. Mutta joo, jatketaan. Elikkä tämä on siis kaasun suhteen ihan ylivoimainen, kun vertaa tähän näin. Elikkä ei ole jatkuvasti vaihdella mitään näitä kaasupatruunoita tonne. Kaasuputeleita. Mutta joo, sitten päästään tähän itse tähän aiheeseen. Elikkä miten tää nyt pelittää, kun vertaa tätä tähän. Elikkä tää vanhalla kestää tämmönen, tässä on mulla erilaisia näitä mattoja tähän näin, niin tällä kestää tällä vanhalla termasellillä joku 4 tuntia ehkä tämmönen niin kuin tavallaan niin kuin täydellä teholla. Sen jälkeen se teho alkaa hiipumaan. No tämän kanssa se tippui johonkin 3 tuntiin. Elikkä tämä käy kuumempana tämä laite. Tai niin mä ainakin oleta. Ja sen takia se käyttää napeammin näitä mattoja. Eli hänellä tässä nyt on niinku huono puoli. Mutta tää on myös noin puolet tehokkaampi. Eli mä pääsen tällä jopa 10 metrin päähän menemään ennen kuin hyttyset alkaa niinku kiusaamaan. Ja tällä se on niinku joku 5 metriä niinku varmaan maksimissaan. Eli tämä on niinku huomattavasti tehokkaampi tämä laite. Ja tosiaan tässä on nämä termasellin omia mattoja. Ne on tämmöisiä isoja. Eli tämmöinen menee kokonaisena vaan tonne. Tökätään. Mutta kun nämä on pienempiä nämä muut, niin niitä voi laittaa 2. Eli jos mietitään näiden niinku tehoja keskenään. Niin jos näistä nyt mä itse saisin sanoa jotakin. Tai no mä voin sanoa mun oman arvostelun näistä. Elikkä kaikista tehokkain omasta mielestä on tää termoselli oma matto. Niin kuin jo kokosakin puolesta sen voi ajatella. Mut sitten kakkosena on nämä Arsmat 12. Mutta näitä ei valitettavasti saa mistään Euroopasta. Elikkä ne menee jostain Kiinasta tai jostain pitää tilata ne niin. Elikkä niissä menee yli kauan, että ne tulee. Ja kuulemma ne jää nykyään herkästi tulliin. Nuo noin. Elikkä oikeastaan jos näitä laittaa 2, niin sitten ollaan samassa teholuokassa tämän termoselli oman maton kanssa. Eli 2 tämmöstä vastaa aika lailla yhtä termosellin mattoa. No sitten kun, tai jos me halutaan tietää niinku Euroopasta mattoja, niin nämä on ne 2 niinku tavallaan yleisintä, vaikka jos IP:stä tilaa, niin on Spira ja sitten on Aroxol. Eli nämä, mitä mä oon näitä nyt testaillut, niin mä sanoisin, että nämä on täysin samoja. Mä en oikeastaan niinku huomannut mitään eroa näitä niinku käytössä. Eli mä käytän näitä 3, kun mä käytän aina 2. Periaatteessa, jos tätä käyttäisi, ei tarvitsisi välttämättä kuin 1. Mutta niin kuin näitä tarvitsee kyllä 2, eli nämä on niin tehottomia jo. Jos tämmöisen yhden laittaa, niin se on aika tehoton loppujen lopuksi, jos vertaa tämmöiseen. Niin laittaa näitä 2. Niin sitten ollaan ihan niin kuin järkevässä niin kuin tehossa tavallaan. Eli nämä on tosi halpoja. Nämä maksoi joku... Mitähän nämä oli? Alle 10 euroa maksoi, niin kuin, oliko 120 kappaletta näitä Arsmatteja. Sitten nämä oli vähän kalliimpia, kun nämä tuli Euroopasta. Mistähän nuo tuli? Kyprokselta vai mistä ihmeestä ne tuli? En kyllä muista. Niin. No joka tapauksessa jostain Euroopan sisältä, niin nämä oli, olisiko toimituskulujen kanssa joku 15 euroa suurin piirtein. Nuo, ettei nuokaan niin kalliita ole. Näitä tuli kanssa 120 kappaletta. Eikä, nuo on niin kuin huomattavasti halvempia kuin nämä termaselli omat matot. Eikä, kyllä näitä niin kuin kannattaa käyttää tämmöisiäkin mattoja mieluummin kuin näitä termaselli omia. Ja ne on niin kuin ihan toimivia. Mutta kyllä mä sanon, että tämä yksi kumminkin peittoo, vaikka näitä laittaisi 2 tai näitä 2. Niin kuin, ja tämä yksi on parempi.
Mutta tämä aarsmatti oikeastaan aika sama, jos ottaa kaksi. Jos vertaa tuohon termoselli omaan. Mutta joo, semmoista, että jos halvalla niin kuin haluaa päästä ja haluaa saada niin kuin viikossa paris mattoja, niin näitä vaan tilaa sitten. Jos ei halua käyttää näitä ylikalliita termoselli omia. Mutta joo, eli hyviä puolia tässä. Tämä on huomattavasti tehokkaampi. Ja mun mielestä tämä on niin kuin huomattavasti käyttäjäystävällisempi, jos on niin kuin paikallaan, jos ei ole hirveän aktiivinen ihminen. Tai vaikka jonkin terassille, tai niin kuin mäkin tässä niitä autohommia teen täällä näin. Niin se on mulle justiin hyvä tämmönen vaan. Ja tämmönen saa tästä nypättyä vaan matkaan aina kun siirtyy. Ja jos vaikka kalastaa tai liikkuu paljon luonnosta tai jotakin, niin tähän saa semmoisen kantokassi. Tavallaan niin tämän saa niinku vaikka rintaa tai johonkin laittua tai vyötärölle tai jonnekin, niin tää on siinä suhteessa parempi tämä perustermaselli, kun vertaa tähän backpackeriin. Mutta tämä on niinku ihan älyttömän niinku tavallaan käyttäjäystävällinen sen tuon kaasun käytön takia, että ei jätä ikinä vaihtaa tuota kaasupatruunaa tähän näin. Eikä se menee yhden kesän helpostikin. Tähän saa vaihtaa lähes joka päivä, tähän toiseen. Mutta se huono puoli näissä on se tuo mattojen kulutus. Eli tämä käyttää matot ehkä jossain 3 tunnissa. Tai niin kuin siihen, että ne alkaa teho heikkenemään. Eli jos tällä on 4 tuntia, niin tällä on 3 tuntia se aika. Eli se on niin kuin se niin kuin haittapuoli tässä. Mutta joo, ei niin kuin tällä kertaa tämän enempää. Morjens!